Mutta taas kaikille, mä oon Kasperi Sonic ja tässä videossa, eli luukku nelosessa, me pelataan tätä yksi player games juttua. Ja siis niin kuin huomasitte, niin luukku kolmosessa ei kaikki meni hyvin, koska toi kakkavideo korruptoitui. Ja nyt mulla on tämmönen, niin kuin kattokaa, ootkaapas, mä näytän vähän sinne, niin kuin, siis kaapas niin kuin tommonen joku juttu. No, tämä nyt kuitenkin. Niin jos sillä nyt saisi niinku jotenkin kuvattua paremmin, jos ei niinku korruptoituisi. Mut laitetaanpas päälle. Tässä on tämmönen kiva ajasti. Mut joo. Niin, sliding putsle. Hyvä isi, koska mä oon ihan surkee näis. Kertokaa, osaatteks te näitä? Sillä mä en. Mä en niinku ymmärrä. Oh my god! Tääkin korruptoitu. Ok, mä nyt lopetan tän videon nyt hetkeksi, niin mä palan ihan just. No niin, nyt mä pääsin takas. Ja siis mulla on nyt 3 kameran talle, niin tai näitä. Niin jos nyt sitten niinku jotenkin tää nyt niinku haluaisi toimia niinku viimeinkin, se olisi niinku erittäin kivaa. Mutta joo, nyt mulla on nää kaikki päällä, niin toivotaan nyt, että miksei tässä oo. No joku näistä nyt tallentaa sitten mikrofonia, en nyt tiedä mikä, mutta ainakin toi tallentaa. Mut joo. Näin. Sitten näin. Sitten näin. Ei, se kutonen kuuluisi tonne. Niin, 5, 6, 4. 5, 6, 7, 8. Tadaa! Yes! Red wins. Kukas muukaan, kun mä pelän yksin? Sitten vain ruksi ja naamari. Sitten light fingers. Let's go. Ei! Tää oli jo helppoa. Ei! Just kun mä sanoin. Yes. Sitten pool, mikä se on suomen? Biljardi, niin. No, joka tapauksessa. Oli mikä tahansa. Mä oon punainen, mun pitää yrittää saada niinku niitä. Tuossa reunasta on vähän vaikea niinku sille. Jes, kiitin pisteestä, minkä mä sain. En valita. En valita yhtään. En valita tostakaan yhtään. Mennään. En myöskään tosta. Lopuksi niin meni toi valkoinen pallo silleen niinku.
just silleen ärsyttävästi, kun mä sain putkeen niin kuin noin monta. Sitten toi yksi ei ole saanut yhtäkään pistettä. Nyt mä annan sille sen yhden arvokkaimman ainoan. Ai se veti kasipallon. Mä voit. Mutta joo, näin mä en olisi. Mutta jos katsoitte tämän videon ja siis mä nyt haluan nyt lopettaa jo, koska siis tää muuten kuitenkin korruptoituisi silleen, että tässä nyt tuli vähän lyhyt. Mutta joo, niin varmaan niistä muistakin tämän takia, mutta joo. Ei niin, mä lopetan näistä kaikista kuvauksen. Mitkä jos niinku olisi just sopivasti, tai silleen ei sopivasti, kun silleen niinku just silleen ärsyttävästi. Niinku just niinku siitä, mikä olisi tallentanut sitä mikrofoni, niin niinku just siitä niinku loppunut niinku se niinku korruptoitunut niinku vaan se kuvaus. Se olisi vaan ollut ihan sika ärsyttävää. Sitten mä olisin ollut silleen, että joo. Moi.